Joo. Sehän on ilta. Tuossa kalahommissa kävin, niin alkoi siihen malliin jyrisemmän uko ilmaa. Ukkosta vain ne on nostella ihan pienet tuohon, niin piti lähteä pois. Tuota, vettähän tuo on melko paljon saleillut. Yllätys, yllätys tuo asia. Jaha, siellä on tuossa tiellä noita kuovin pentuja. Nämä näen aina kun ne suottaa tämän koko pätkän tässä, niin ei se juosta. En tiedä näkyykö sinne nyt, mutta tuossa on noita perkele tiellä kipiä. Ne koettakkehän nyt mennä. No ei. Ei, pojat. Tosiaan sitten kävi sillä lammella silloin yksi päivä eri lammella. Nähän nyt ne lammet on, missä minä käyn, niin ei ne ole tiellä, että ne on kaavempana tästä, missä minä asun, että ihan eri paikassa, niin tuota silloin tällöin päässyt vaan käymään, niin tuota ei niinku, kaksi pikku tuppea tuli sitten toisesta, missä kävi se uusi, niin kaksi tuppea voi, ei oikein purru. Kyllä sinne tuli koetettua kaikki mahdollinen säde ja taas näkki tuli. Mitäs tiellä se nyt? Mitäs täällä oltiin touhumassa? Jäät kiinni kyllä nyt itse tehosta. Vähän joka nurkalla on touhumassa tuommosia. Selän kääntää, niin takana tapahtuu jotain ihmeitä, ihmeellisiä asioita. No. Pitää sen pruunon niin vähän oloja ottaa jostain. Tuossa mulla on sitten tuossa pussukassa se uusi hyrrä vapaa. Se vielä odottaa siellä sitten, kunhan Kelan saan tuossa hankittua. Niin sitä päivää. Ja minä sen hankin tuossa ihan lähiaikoina. Kelan hommat sitten kuntoon ja tuota siitäpä sä sitten jatkellaan hommia. Saatana, kun se on tuo ressu katoksa, niin se on revennyt keskeltä niinku kahtia tuo ressu. Sitä ei sua, se pitää, jos aikaa tuohon ressu, niin uue. Koko uusi ressu hommata. Se on aika iso. Onhan tuo korkki, paljonko tuo olisi korkki? 3-4 metriä. On se yli 3 metriä. Helvetin iso ressu. Pitää sinne olla melko tuulu, mutta minä luulen, että se on aika paljon hapristunut tuo. Aaringossa sun muuten jos nui helposti repiä, että tuota sitä ei sua kyllä liiteltyä mitenkään. Se on ihan turha homma. Siellähän hyvä, kun mulle tuli viestiä. Mullehan tulee aina sähköposti, niin työ tiedätte, ihmiset tiedätte vaan semmosen pikkurillin kokoisen osaa. Aina joku, enhän minä niistä, minä en suurinta osasta puhu mitään, hevon vittuakka, koska se on ihan turhoa. Niistä niinku ruveta mainitsemaan ja erikseen, että mitä sinne milloinkin tullaan, mutta tuota. Nyt sinne tulkaansa semmosia, enpä minä tee niistäkään mainita mitään. Ehkä se on parempi pitää se linja oikeesti. Kun ehkä se on, että ne odottaa sitä, että minä mainin siltä jonkun tietyn. Koska kyllähän minä nyt oon jo tässä niin sanotusti 3 vuoden aikana niin oppinut se, että mikä siinä on se homman nimi.